Onpas muuten sumunen ilma. Nyt pitäis lähteä taas terapia-ajelulle. Pitää lähteä vähän mieltä virkistämään. Tänne sunnuntai-ajelu tulee kohta. Tervetuloa mukaan sunnuntai-ajelulle. Uskomaton hinta muuten Aapensen asemalla, alle 1,60. Täällä on vandalismi. Hildo. Miksei tää nyt voi ottaa tätä rahaa? Häh? Mikä mittari meidän ylipäätään ykkönen? Setelin tunnistus epäonnistuu. Voi Jeesus, nää on kyllä synkkiä vehkeitä. Ajattele, sä oot viimeisellä jossain metsätaipaleella ja sä et niinku on sää synkkä vaihe oikeesti. Miks tällaisia paskoja pitää olla? Jaako taas niinku sen viesti, että käytä korttia. Ei se toimi. Näette sitten, miten vaivalloisesti se menee sinne. Ei kelpaa. Kelpaiskohan se näin päin? Kun jotkut kelpaa miten päin vaan, ei tää kelpaa mitenkään päin. Ei kelpaa. Kyllä ton tekniikan kanssa on sit helvetin ihan. Se ei sinne vaan nyt käy. Koitetaan saatana väärinpäin sitä. Voiko se aiheuttaa sen, että tosta puuttuu pala tai on kulmassa? Ei se sinne saatana käy. Kokeillaan tällaista seteliä. Ajatelkaa, jos te olette jossain. Mut samahan se on tietysti myös korttijutus. Katsotaas, mitä tää nyt sanoo. Kelpaako se? Nytkö kävi? Ei nyt kelpa, sekään ei mennyt ekalla kerralla. Että tällaisia vehkeitä. Kun pitäisi päästä terapia-ajalle. Oliko se silleen, että 98, oliko se parempaa? Ei, mä otan tuota halvempaa nyt sitten kumminkin. Tää on kyllä sairasta, ettei nää kelpa. Mitä? Onnistu se nytte. Tuossa äskeisellä setelillä niin ei mitenkään päin. Nyt menee 1,5. Tää on harvinaista tällä asemalla 1,5 alkunen polttoaine lukema. Sitten lähdetään pienelle ajelulle. Romanttiselle päiväajelulle. Mitäs täällä? Metrin jälkeen. Mitäs täällä nyt sitten lukee? Eihän tää tarkenna tänne. Tonne päin lähdetään menemään. Sinne päin nyt. Miltä tää terapia sulle toimii? Hyvin toimii. Terapia on ok. Täällä ollaan. Koskella. Missä on lohi? Lohi puuttuu. Tuolla olisi kiva saariteltta. Toi. Pitäisikö sinne joskus mennä? Sitten mennään alaspäin. Tällaisia rappusia. Tuu varovaisesti sieltä. Katsellaanko maisemia vielä tästäkin? Ei tätä onkohan nuo luonnonmuovaimia noin kivet tuolla?
jotenkin on liian tasaisia. No varmasti on, koska ei ihan tonne mikään pääse. Kyllähän sinne pääsee jotenkin, mutta tämähän on koski. Kato miten vesi menee siellä. Joo, mutta ei tätä pääse mitenkään tonne. Au, ihan teetä. Tonne olisi kiva mennä telttaineen joskus tonne saareen. Minä veikkaan, että on... Kato, tonne saareen olisi kiva mennä telttaineen. Tuo on hienonnäköinen kivi. Tonne saareen olisi kyllä hyvä päästä. Mä en tiedä, se ei ole saari. Hetki, tonne! Tuolla. Tossa on saari ja tossa on saari. No niin onkin. Mikäs on isoin saari? Tuossa on isoin saari. Tossa eessä. Tää toikin saattaa olla mannerta jo, mutta... Joku tollanen paikka olisi kiva kyllä joskus pommi. Tuossahan on iso manner. Se on pelkkää kaisikko. No on siinäkin vähän maata, kun siinä on kivi. No, mutta tuossa, tuo on vaan iso saari. Niin on. No. Siis mitä uimassa tuollaisessa joessa? Niin, sehän oli ihan normaali. Toihan on vilakkaa kuin mikä keskellä kesääkin. Ja me käytiin joen vieressä silloin, kun tuossa Petsolaskoa asuin, niin me käytiin hiihtämässäkin siellä ja joen jäällä. Ja... Mitä tuolta tulee tuolla muuten? Tosiaan lohi. Kaarapasalla. Se varmaan lohi, joka siinä. Meneekö tää sen sähköasemaan? Menee sen mun. Jääneeks kuuntelee hurjaa? Ei. Miksei? Mun mielestä se on niin, niin kotoinen ääni se 50 hertsiä. Jostain syystä ne saa mikkiä kauan. Musta se on hieno kuulostus. Tiedätkö, että Amerikassa kuuluu vähän nopeammin se. En mä tiedä kuuleeko sit korvalla. Kyllä se varmaan kuuluu. Kuule Viljo Rankas, kun äiti tuntuu, että äiti elää sitä päivä, niin kulmerina elämää koko ajan. Ehkä sitten kun aikuisena katot semmosen elokuvan kuin Päiväni murmelina, niin tiedät. Kyllä tää on sitten rentouttavaa ajella täällä maaseudun rauhassa. Kyllä tää terapia-ajelu on oikeesti jotain mahtavaa. Harmi, että tonne aina tulee, että pääsee ajelemaan. Kato nyt tota. Meidän sähkö tulee varmaan tosta osittain. Ja tuleekin. Loviisan sähkö tulee, mennään tätä kautta varmaan aika tarkasti. Eikö sä nyt kuulu? Laita ikkuna auki. Ei kuulu enää. Huonot systeemit, ei kuulu hurinaa. Siis tääkö ei kelvannu maahanmuuttajille tää paikka? Joo, eikö. Että liian kaukana sivistyksestä niinkö? Niin. Siis mä olisin niinku juhlamielellä, kun sais tänne tässä paikassa. Siinä on paljon asuntoja. Siis tää ois niinku niin unelma, tai ihan tää missään maalla. Kotkaan 20 minuutin saa esitäkään. Täällä ei kato kaukaa. Eiks tässä mene linjaa? Menee senään. En mä tiedä, kun silloin ainakin. Siis eiks toki ois voitu järjestellä silleen, että ne pääsee vaikka linja-autokyytiin X päivinä? Jotten pääsee näkään. Mitkä on tossa hullujen huone? Onks se ollu hullujen huone? Ei oo enää asiakkaita. Ihmiset on niin hyvä hoito, että ihmiset on parantunut. Milloinkohan tää loppuu tästä? Vai onks se loppunut jo? Kyllä sekin uutinen vielä nähdään, että mikä nää täs duunaa? Mä oon töitä. Ei, mut mitä tää tulee ulos? Kyllä se varmaan se Orpo nääkin tästä häätää vielä pois. Sen verran tyhmät päättäjät meillä. Tää on ihme, että tää mitään teollisuutta enää on. Ja oottele Kotka teollisuuskaupunki. Niin lähtee kaikki menee, kun meidän päättäjät vähän hiilostaa kaikki pois. Mene Suomi. Tai mene tuot. Käänny oikealle. Tässä on tää kaunis silmiä himmelevä. Mä tykkäisin asua tollasessa, tuolla ylhäällä. Sieltä ois niinku hyvät näköalat joka puolelle. Sit kun siinä on se aitakin vielä, niin se on silleen turvallinen. Juu, ja sitten toi peruskalli, joka tossa sai sitten lautasantennit siihen hyvin. Tää on kyllä tosi nätin näköinen tämmönen vanha tehdaslinja. Siis nää on hienoja, nää rakennukset. Just
ja juoksutus, onks tuolla ne generaattorit on varmaan tuolla rakennuksessa. Tää on mun mielestä kaunis, en mä tiedä, ei kaikki välttämättä, on se voima. Kaikki välttämättä sitä ymmärrä, mutta toi näyttää ihan baarille tai kaupalle. En mä tiedä. Siinä oli joskus kauppa. Paloasema Karhulan VPK. Tässä on tätä, en tiedä onko enää baari tässä, mutta on käynyt joskus siellä. Siinä on Kuninkaantien maja. Kyllä tuollainen vanha tehdasmiljöö mun mielestä, se on kaunis. Nätin näköinen. Auto meni täällä. Ei me missään ihan syrjässä olla. Oho, linja-auto. Ai ai, kun tää on hienoa maisemaa täällä. Ajella. Mukava, kun on tällainen hiljainen auto. Tässä ei ole mitään ylimääräisiä ääniä. Tää on kohta menossa. Tää on näin vaikeeta tää autolla ajaminen, kun ei pääs... Hei! Älkääs nyt möykätkö! Käänny vasemmalle kiertoliittymästä ilmasterkanemiskaista. Voisitte nyt olla hiljaa? Nyt rauha maahan ja tota... Nyt mennään kohta tota... kattelemaan maisemia tänne näin. Täällä on haukia ja... Hei, tos on se mörkömetsä nyt. Pitää olla hiljaa, möröt tulee kohta tuolta. Hyvä, nyt on hyvä, niin möröt ei tuu. Joo. Mikä se oli? Siis kiristys ja mikä uhkaus? Mikä se oli? Uhkailu, lahjota ja kiristys. Siinä on pelisävelet. Tuo on noin kaukaisuudessa, jos me edes mennä sinne, niin se on kaunis tollanen. Ajattele, kun on oma voima, tollanen. Me saatais katso siitä. Saisko tuolta vedettyä oman johdon jotenkin? Kato vielä minne. Oma johdon. Tai kato tollanen radiomastopuolista, niin sinne keskivaiheelle, niin siellä on sen verran iso tila, että sinne saa pieni studio rakennettu. Ja kahvitasanne ja ois kyllä kiva. Ärsyttävä jalankulkija oli äsken tossa, kun niille pitää antaa tilaa. Maajotti koko aika siinä tota... Koko aika kyttäs ja katto kyylä. Se olisi vaan kulkenut ohi, mun piti oikein torveen painaa siihen. Sen verran alkoi ärsyttämään. Ja sittenhän sieltä tulikin jo kansainvälinen käsimerkki. Ja totta kai mä tervehdin samalla tavalla. Että tota, se on nykyään se kansainvälinen käsimerkki. Niin se on semmonen morjestus täällä Kotkassa. Hei, tiesit sä, että täällä sai markalta ostaa tontti? Ootsä kuullut koskaan? En. Joo, kato, nää tehtaan työntekijät saivat tuon markalla ostaa itselleen. Rakentaa tänne tällaisia kauniita taloja näitä. Kato nyt. Kiva, kun mä voin valistaa sua. Kyllä, ihan ekaa. Kato, noinkin nätti talo on tossa. Tuolla noin. Ne on onnellisen saanutko tuolla joskus töissä tuolla. 200 metriä. Tulevaisuus on ollut turvallinen. Sitten kato, kun ne on päässyt tehtaalta töistä perjantaina kello 16 tuolta, niin on kato kävely, niin siinä oli kato toi baari. Tiedät sä, tossa on ollut baari joskus? Niin ne on kato käynyt tuolla noin morjastamassa työkavereitaan. Ja sitten on mennyt kotiin saunan lämmiten ja niin on ollut kuule kiva. Ajattelin Markalla tontti. Ja sitten kylän nimi on osuvasti Markan kylä. On kyllä mahtavaa. Mä voin kuulkaas ihmiset sanoa, että täällä tota...
Tää väittää, että... Siis tossa oli kilometritolppa. Harmi vaan, etten ehtinyt sitä kuvaamaan. Mutta tota, navigaattori, kattokaa vaikka itse. Ja nyt pitäis kääntyä tästä, tää pitäis kääntyä tää tie, mut mulla vähän tuntuu, että tää ei kääntynyt tää tie. Tästä pitäis kääntyä tie tonne päin. 80 metrin jälkeen. Ei se kyllä käänny. Vasemmalle. Eiks tää tomtomi oikeesti, niin... Siis tosta... Tosta on mennyt tie. Mut tänään siitä ei kyllä mennyt tie. Tää onkin nyt... Hei nyt! Tiljaat päästään ympäri täältä. Tuolta te tie on! Se on kyllä pelto. Onko se tosta mennyt sitten joskus? No, nyt mehän näette kilometritolpan kulkaas kohta. Siis mä oon nyt valinnut tällaisen maisemareitin täältä navigaattorin. Olkaa hiljaa nyt, älkää huutako. No nyt saa 3 tuntia se levy pois. 3 tuntia levy pois? Niin. Ei se on paljon se 3 tuntia. Sitten ei tarvitse muistaa. Sitten se on huomiseen, että tuntuu. Tota, missä se kilometritolppa on? Ei 24 tuntia. Tossa. Ei 24 tuntia sun. Kattokaa ihmiset ihan oikeesti. Tää on tota... Tää on valtatiekulkua. Niinku TomTomkin sen tietää. Nyt päädyttiin tällaiselle toiselle tielle. Mut niin se navigaattori vaan sieltä kautta neuvokulkaas menemään. Jaha, ympyrä sulkeutuu. Ensimmäinen erkanemiskaista. Ympyrä sulkeutui. Selkeesti. Nastola 25. Miltä se on tuntunut terapia-ajelu? Joo. Tuntuuko hyvältä? Hyvin terapoitu. Niin on kyllä, mä sanon, tää on parasta terapiaa. Pitkän ajelun jälkeen mennään sitten takaisin tänne. Tänne tota... Tänne nurkkaukseen. Yritin taas... saada tästä jotain... sitten ilosta aikaiseksi. Tällästä tää nyt sitten oli. Tää tämän päivän terapia-ajelu.